No niin, moikka YouTube, tässä aloitetaan Terrarian läpipelu osa 1. Ajattelin alkuun tehdä tähän tämmöisen jonkinlaisen örkin. Joo, no, mutta kuitenkin kaikkea tässä on tapahtunut tämän päivän aikana. Oho. Toimi, pistetään vaikka tähän. Pistetään vaikka tähän, että minkäs mä nyt vaikka pistäisin. No niin, nyt sain idean. Knife part, Gamer. Ja nyt olisi aika tehdä mappi. Terraria. Läpipelu. Joo, mä paussaan tän tässä vaiheessa, että saa mapit generoitua. No niin. Nyt tässä päästiin tämä rakennettua. Nää. No tästä tämä meidän kanava alkaa. Ensimmäinen video. Otamme ihan ilomielin näitä näitä ihmisiä tänne videoimme, jos on kulkeet, missä on mikki ja Skype, niin otamme ihan ilomielin näitä vastaan tänne pelailemaan meidän kanssamme. Että aloitamme jossain vaiheessa kaverinkin kanssa tätä Terraria pelailemaan. No ei tässä silleen kauheasti ole kummosempaa. Et ostin tämän vähän aikaa sitten, kun kaverit sanoivat, että tämä oli ihan hyvä peli, niin ajattelin alkaa testaamaan. Aika jännä tää peli sinänsä on. Että on tässä aika oudot nämä jutut, että kun en ole oikein tottunut pelailemaan tämmöisiä palikkapelejä. Tai 2D. Että aika jännää. Että mitäköhän kaikkea tästä tulee vastaan tässä läpipelussa. Varmaan kaikenlaista, ei sitä vielä tiedä kun et kun vasta aloitin tän läpipelun, niin no, tästä kyllä sais kamat, mutta sitten ei riitä mihinkään tämmöiseen normaaliin. Tossa. Oho. Kyllä tässä tapahtuu aina kaikkea, mitäs nyt sanois, huvittavaa. Ja pitäisi katsoa varmaan Wikistäkin, että mitä kaikkea pääpahiksia tässä on. Et vois kyllä rakentaa näitä varusteet, jos saan. Kypärä. Pitäis noista kelleistä vois tehdä. Pitää katsoa. Okei, eikä mä kyllä tee nää kamat. Jeit vois lähteä kaivokseen tässä. Tortsia ja jotain muuta.
On tää ihan jännä. Ei tää mitenkään silleen huonokaan. Oho. Saapahan nyt tästä nämä tavarat ja vois lähteä vaikka kaivokseen, jos tässä on niitä. Mä lähden nyt sit vaikka tänne päin alkuun tutkimaan. Et mä ajattelin kuvata näitä 10 minuuttisia videoita tässä. Et kyllä tässä aika paljon kaikkea tapahtuu. Tämän läpipelun aikana. Ainakin uskoisin. Aika kätevää noin tavarat tossa. Et kyllä mä näillä teen aika paljon. Sitten pitäisi tehdä uunikin varmaan. No, tässä nyt sitä on sitten. Kyllä tää 10 minuuttiset tulee olla ihan suhtkot pitkiä. Et sit kun tämä koulu ja nämä, niin pitää tehdä kaikkea sit siinäkin. No joo, 20 kiveä riittää suunnilleen. Vähän lisää vielä. 25 kiveä. Ihan hyvä määrä. Siis määrä. Ja arkkukin tuli tossa vastaan, niin mikäs siinä, voi aina ottaa kaikki nää, mitkä tulee ainakin tarpeen. Tuosta tuuli vaikka. En mä varmaan saa tehty yhtään kamaa. Oho. Ai. No. Tossa. Tossa on noin. Mä voisin vaikka rakentaa tohon tommosen arkkukohan, mihin mä pistän ton arkun. Mä taitaisin lopettaa tän videon just tähän. Et voisimme vaikka sitten nähdä tässä ensi kerralla jossain 2 päivän maissa. Mä sanon nyt, että moro ja me nähdään taas ensi kerralla.